Seuraavat 5 vetoa tulee määrittää sen, että mitä mä saan syödä huomenna, koska jokaisesta yläpesäosumasta mä saan mun käyttöön kauppareissulle 10€ alapesistä, 5€ keskeltä ylhäältä, alhaalta, en yhtään mitään. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Pirkan kanssa, ja nyt täytyy toivoa, että näihin mun vetoihin pätee tänään legendaarinen sanonta: ole tarkka, ota Pirkka, koska muuten vedetään huomenna pelkästään kynsi. Hyvä! Okay. Nyt tarvitaan replay. Enempää ei voi yläpesään mennä, mutta maalis kävi. Tässä on nyt niinku tosi kyseessä. Sanotaan näin, aina voisi mennä paremmin, mutta nyt mulla on huomiselle päivälle 30€ budjetti. Mä olin vähän ajatellut, että huomenna olisi kunnon treenipäivä. Futista, salitreeni. Toisaalta 30 saisi aika paljon jätskiä ja karkkia. Voi olla, että menee telkkari katteluksi ja karkin syöniksi. Sanää. Nyt on kassin täydeltä. Tosi hyvää perus arkiruokaa. Mä en lähtenyt yhtään kikkailemaan ottaa jotain spessujuttuja. Näyttäisi, että mä täällä vedän jotain kummallisia ruokia. Ihan siis perus safkaa, se on hyvä. Näitä lähdetään kuitenkin kokkailemaan ja vetää napaa vasta huomenna. Eli tässä on nyt kello about 3. Pitää vähän venailla. Mitä sitten? Joo, kai sitä tässä jotain nyt keksii sitten. Joo. Hyvää huomenta. Kello on ehkä 9:30 lauantai-päivä ja tästä nyt sitten starttaillaan päivää. Aina vähän aikaa menee tälle vähän sen juntturassa, saa vähän keräillä tässä aamulla. Pistetään safkat, tulee tänään hyvin yksinkertainen aamupala. Eli kaurapuuroa vähän miksattuna tommosella mustikkakeitolla, sitten on kananmunia, kahvia, maitoa. Tänään aikaa kertaa testissä tällainen Pirkan Costa Rica Brasil kahvi. Jos tuolla saisi semmoista Neymar-tyylistä tatsia, niin Joku siellä päätti mennä jo rikki, mutta ei voi mitään. Nyt on 3 Michelin tähden aamupalaketti on laittanut parasta ja lopputulos nyt näyttäisi tältä. No joo, en tiedä, tähti on vielä täällä keittiössä, mutta todella hyvä setti, helposti tulee ja hyvä on. Kiitos. Ja nyt joutuu vähän selventää, kiitos kelle se kuuluu, totta kai. Oikea jalka, ilman tätä ei olisi tullut taaskaan ruokaa pöytään. Tänään mä haluan vaan nautiskella täällä kentällä, ei mitään turhan kovia tavoitteita, että nyt jotain tietynlaista treeniä. Mä oon potkii pallo, se on ehkä kuitenkin sitä mukavit hommaa, ainakin itselle. Ei se vaan riitä, ei vaan riitä millään. No, uutta vaan, hei, tää on treeni. Ihan sama vaikka menee ylärimaa ja tolpaa. Hyvä fiilis, mulla tänään hyvä fiilis. Yes. Ei siis kamaa, tää menee jo överiksi. Jos pitäis sanoa yksi semmonen oikeesti niinku nautiskeluvesta, niin kyllä se olisi varmaan tää. Tästä näin keskeltä, sulla on molempia kulmia semmonen hyvä. Pystyt vetää sinne kierteellä, voit vetää ihan mitä haluat. Eka veto ristikko. Tää lupaa hyvää, ehkä. Okei. Pari vetoa vielä vähän kauempaa. Jos tästä sais semmosen yläpesän, niin kruunaa sitä päivää, ehdottomasti. Montaks kertaa se pitää mennä sinne ihan samaan mestaan? Yes! Come on! Yllätysvieraat, FC Espoon jätkät, mitä kuuluu? Hyvä. Nää kaverit on täällä melkein joka kerta kun mäkin oon. Tässä niinku huomataan, että jätkät nauttii sit pelaamisesta. Aina kuuluu naureskelua, hyvä meininki. Ei kannata olla liian vakavaa. Niinkin hauska harrastus kun futis voi ruveta maistuu jossain vaiheessa puulta, jos aina vaan verenmaku suus painaa. Mut hei, nyt laitetaan vedot testiin. Ota pikku seinällä tosta noin ja pallo maali. Kuulostaaks hyvältä? Joo. Tettiläinen kameran takia. Onks nyt varmasti päällä? On. Ei, kyllä mä luotan jätkiin. Noni, antaa palaa. Yes. Ooh. Come on.
Kyllä, mitä? Come on! Hyvä. Ai. Kiitos jätkille, hyvää tekemistä. Tänään on taas treenailtu omalla ajalla. Kyllä sitten jossain vaiheessa treenikentällä, pelikentälläkin huomataan, että ketkä näin on tehnyt. Hyvä jätkä, tsemppii. Kiitos peleistä. Nähdään. Ennen kuin pääsee safkailemaan kunnon ruokaa tämän jälkeen, niin eilisellä kauppareissulla mulla oli se 30 käytössä. Mä käytin pikku osan siitä kahteen banaaniin. Nyt mä aion syödä niistä toisen. Banaaninaamaria, ei muuta kuin menoksi. Pirkat löytyy todella laaja valikoima, oikeastaan ihan kaikenlaista safkaa, mutta mä nyt lähden mitään turhia tänään kikkailemaan täällä keittiön puolelle. Jätän se kikkailu tuolle kentälle. Tähän tulee siis kaikessa yksinkertaisuudessaan nauran jauhelihaa, tomaattimurskaa, tuorepastaa ja sitten vähän salaattia kylkeen. Näyttää mun mielestä erittäin hyvältä. Täällä oli mun mielestä joku nimikin. Mikähän tota... Tälle just tälle tietylle safkalle. Täällä on joku... En tiedä monta kertaa teidän kundiakaan nää pitää käydä. Ala-asteella opittuja juttuja. Pelipäivän pasta. Pelipäivän pasta. Se ei sitä muuks muutu. Perusjuttu, mä tiedän. Sori, ensi kerralla muista. Mä lupaan, ensi kerralla muista. No mut nyt sekin selkis. Pelipäivän pasta siis kyseessä. Ja vaikka nyt varsinainen pelipäivä olekaan, niin maistuu. Hiusten leikkaaminen ihan kotikonsteja on ollut mulle hauska harrastus ja aika pitkään. Siinä näkyy kädenjälki ja se oma työ on aika selkeästi. Että välillä jos vähän tärisevä käsi tai kiireessä tekee, niin kyllä se sit huomaa. Mutta kun jaksaa vaan hinkkaa, niin ihan hyvä tulee. Mitä lyhyemmäksi vetää tän niinku tavallaan ensimmäisen tai alimman osan, niin sitä vaikeampi. Se on ainakin näillä vehkeillä saada sille feidattua. Vähän pitäisi saada tuo takaa ainakin vielä näin. Lopputulos olisi nyt tässä, voitte laittaa tuonne ihan rehellisen mielipiteen, mitä mieltä olette. Ja siis ihan oikeasti joka kerta, kun mä tuohon koneeseen tartun, niin mulla on semmoinen fiilis, että jos vähän turha paljon lipsahtaa, niin kaikki pois vaan, että viikon päästä mä voin olla kalju. Sitten olisikin vuorossa seuraava aktiviteetti, eli salitreeni. Mä pyrin yleensä välttämään, että mä en hirveästi mitään välipaloja syö päivän aikana. Sitten kun on nälkä ja tarvii syödä, niin mä vedän kunnon annoksen, kunnon safkaa. Mutta nyt on tullut puuhaltu vähän kaikenlaista, pitää lähteä liikkeelle, joten mä otan banaanin messi, jos tarvii vetää ennen kuin sit saa kunnon safkaa koneeseen. Miettinyt etukäteen, eli pelipäivän pasta on jäätynyt jääkaappi just sen verran, että sai hyvän annoksen tässä salitreenin jälkeen. Loppuilla mä aion viettää kuitenkin suklaa jäätelön kanssa. Tässä vaiheessa päivää veikkaa, että maistuu aika hyvällä. Iso kiitos Pirkalle ja iso kiitos teille, kun katsoitte tätä videoa. Ja jos haluat tämmösiä maideen videoita nähdä myös jatkossa, niin laittakaa tälle videolle peukut pystyyn. Mennään ensi kerralla, se on moro!